Moi. Ollaan täällä Queenstown Hillillä. Eli Queenstownin kaupunki näkyy tuolla alempana. Ja en me oikeastaan tiedä, mitä me pitäisi sanoa. Vaimo käski tehdä videon. Vaimo käski tehdä videon. En ollut yhtään varautunut. Oltiin tekemään pikku trekki jälleen kerran tänne. 1,5 tuntia kiivettiin ylös. Ylös mäkeä. Ensin oli vähän metsästä maisemaa, mikä oli aika tylsää suoraan sanottuna. Mutta sitten kun päästiin tänne puuroja yläpuolelle, niin täällähän voit miten siistiä. Siis nämä maisemathan on silleen tosi huikasevat kyllä. Tulee vastavalo, siellä on bellakin. Ja näitä ei oikein niinku... Näitä ei saa mitenkään tallennettua silleen kunnolla. Mä luulen, että tää video on niinku parempi keino näyttää teille kaikille, että miltä tää oikeasti näyttää. Tää on ihan niinku... Tää on kyllä todella hieno. En mä tiedä, mitä sun mielestä tää vertautuu Himalajaan? No, meillähän on tuolla 1,5 tunnin kävelymatkan päässä meidän... Kerttuauto. Kerttu. Kerttuko se oli? Niin. Kerttuauto odottamassa, minne päästään lämpimään suihkuun. Ja myöskin on hyvin iso määrä kaikennäköistä ravitsemusliikettä ja kauppaa tässä, mistä valita sitten 1,5 tunnin kävelyn jälkeen. No niin kuin fasiliteetilta jos vertaa, niin kyllähän tää on tämmöistä helppoa ja hauskaa trekkailua täällä. Täällä voi tehdä lyhyitäkin pätkiä. Se on totta. Nämä on nämä 2-3 tunnin trekit meille ainakin tosi sopivia, kun meillä on toi pikkubella mukana tossa noin, niin ei pysty ihan sellaisia mitään 9 tunnin trekkejä tai edes 6 tunnin trekkejä oikein kunnolla vetämään. Mut et siis maisemiltaan, niin nää on mun mielestä erilaisia fiilikseltään. Täällä on järviä paljon vuorten keskellä. Joo, niin se on niinku ehkä se sellainen suuri ero, että Himalajallahan niitä ei niitä järviä ole, sellaista vesistöä siellä ei ollut. Ne oli siis ihan järkyttävän hienoja ne maisemat siellä, ihan niinku henkiä salpaavia. Ne on erilaisia. Ne on erilaisia. Vuodet on vähän jyrhempiä siellä, kun siellä on niitä 6- ja 8-tunnisia joka puolella ja täällä on tällaisia 3-tunnisia maksimissaan. Mutta... Siis sellaisia ihan niinku lasten... Niin. Varsinkin tälleen Suomesta tulevana. Niin... Kyllä on. Joo. Täällä on aika makeita. Tässä näkee jatkuvasti tuolta noin, missä just nyt kuvataan tonne, missä on tuota vihreitä metsikköä, niin siellä menee sellainen gondola ylös tonne. Saankohan me sinne zoomattua näpsäkästi. Siellä ehkä saattaa näkyä sellainen gondola. Se menee ylös tuosta noin rinnettä ja se menee tuolla kahvilat ja muut sitten tuolla ylhäällä. Sinne voi myös rekkaa, mutta sieltä lähtee tuota, noita... Hissejä. No hisse, joo. Hissejä alas, mutta noit, mitä noin laskuvarjohyppääjiä, ei laskuvarjo kuin mitään, riippuliitoja. Riippuliitimiä lähtee sieltä, jengit hyppää sieltä riippuliitimiä. Tai muutenkin tämä Queenstownin alue on sellaista ekstremeurheilun niin kuin ihan sellainen mekka, koska tää pystyy hyppäämään ties minkä näköisiä bungee-hyppyjä. Oliko maailman vanhin bungee-hyppypaikko ja maailman korkein? Taitaa olla jotakuinkin keksitty täällä. En tiedä, onko korkein silta, mistä hypätään, mutta jotain tällaista. Tää siis ylipäätään tää Queenstown, tää on niin kuin maailman ekstriimpä urheilulajien pääkaupunki. Täällä missä on kaiken näköisiä hyppyjä ja sitten täällä on koskenlaskua ja melontaa ja mikä ei nyt sinänsä kuulostu kauhean ekstriimiltä, mutta jos sitä lähtee tonne koskiin tekemään, niin kyllä siitäkin saattaa adrenaliini pikin saada. Joo. Me on valitettavasti kyllä niinku budjetti sen verran tiukalla nyt, kun me ollaan vuoden matkalla, että meillä ei riitä niinku rahat maksaa 2 hunttia silleen yhdestä hypystä tai myöskään yhdestä jostain raftingista, eikä bungee-hypystäkään sen puolelle. Täällä olisi niinku tosi paljon tekemistä, mutta me keskitytään näihin vähän vähemmän maksaviin toimenpiteisiin, koska tämä maahan on siis ihan sikakallis. Täällä menee rahaa muutenkin ihan törkeästi. Mut täytyy sanoa, että ei mua nyt ihan sikäli hirveästi haittaa, että meillä ei budjetti tohon riitä. Niin, nämä trekit on kuitenkin niin. Ilmaisia. Ja... Et jos katsotte tätä maisemaa nyt tässä vielä kerran, niin... Terveisiä sen konttorille vaan. Joo. Hei. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Bellakin vilkuttaa sieltä. Hei hei. Moi moi.